muutama sekunti aikaa, niin Iivo Niskanen tulee tänään juhlimaan upeaa voittoa Lahden Salpausselällä Gläbu vastaan Poromaa. Siinä taistelu. Gläbulla aikaa Poromaan lyömiseen 10 sekuntia ja matkaa maaliin 50 metriä. 3 sekuntia Gläbu maalissa. Kakkosena, kyllä, 40 voittaa Viljan Poromaa, mutta Poromaa nousee ensimmäistä kertaa palkintokorokkeelle. Ja tämä mies, Iivo Niskanen, voittaa jälleen kerran kaikki. Ja käy siinä keskustelut matkakumppaninsa kanssa. Voittoa tarjottiin tänään jopa Johannes Ösvold Gläbulle, pääsi peesaamaan Iivo Niskasta. Lopussa, jos olisi pystynyt tekemään samanlaisen suorituksen kuin Chanchia Koussa, olisi ollut todella, todella kova. Mutta ei pystynyt. Oliko sittenkin se Niskasen vauhti liian kova? Joo, kyllä se oli käsittämättömän kovaa tuo Iivon tekeminen tuossa lopussa. Iivo on palannut kotiin. Nämä suosion osoitukset ovat jotain samanlaista, mitä Lahden MM-kisoissa 2017 koettiin. Tiikeri raapii nyt Salpaus selällä. Iivo Niskanen päivän ykkönen lopulta melko ylivoimaisesti. Noin 18 sekunnin marginaalilla Johannes Ösvold Gläbuun ja Viljan Poromaa tekee kyllä tempun. Tätä Ruotsin mieshiihto on tässä vähän aikaa huutanut. Ja Poromaa näytti, että se Pekingissä löytynyt oiva vire kantaa ja jopa paranee Lahteen. Tekee erittäin hyvää maastohiirolle, että myöskin ruotsalaiset miehet alkaa pikkuhiljaa nostamaan päätänsä. Iivon hiihto kaksi ensimmäistä kierrosta näytti vähän vaikealta, mutta häkellyttävän hyvin hän pystyi tulemaan vielä tuon viimeiset 3-4 kilometriä ja oli kerta kaikkiaan ylivoimainen. 18 sekuntia on todella iso ero kakkosen. Are you listening? Damn.